Leveitä selkiä. Nyt on Mersu alla. Kyllä. Mä niin amis ajat mieleen, että... Mitä bro? Pohkeita tehtiin. Gyros forte gynos. Gynos. En tiedä yhtään missä perkeleissä me ollaan siellä. Mikä mä Roodoksella lomalla. Eka päivä ollaan nyt oltu kierrätämään paikkoja. Niin drinkit otettiin tuohon. Toisessa päässä hotellia otettiin juomat, niin tuli vähän liian jäykkiä. Ei niitä pystynyt edes juomaan. Se Ukko laittoi varmaan puolet viinaa siihen, mutta nyt on vähän... Tää on vähän parempi jo. Vähän parempi. Ei oo niin pysty väkeillä. Atte on mukaan ja sitten Anssi. Hello. Vanha tuttu. Se oli, oliko jämäkkä? Ääni lähtee. Oli vissi sittenkin. Niin. Terve oli tarkoitus sanoa. Aatte, terve. Moro. Täytyy huomiseksi katsoa jonkinnäköinen katiska, niin päästään pyörimään tuonne sitten. Katsotaan mitä löydetään. Kuvaillaan vähän semmoista vlogia, ei ole mikään suunnitelmaa lomalle. Tultiin rentoutua. Täällä on nauda steiksiä jotain ja possua ja perunaa ja kanaa ja kasviksia, vähän leipää ja kalaakin. Kunnon mässyt, saadaan roheinia tarpeeksi. Syyään nyt, niin jaksetaan huomenna. Mulla on huonoja kokemuksia näistä aiemmin. Toivotaan, ettei saa sitä kuuluisaa turistiripuolia nyt. Mutta tosi hyvät ruuat ollut tänään. Nyt on Mersu alla. Kyllä. Me vaihdettiin tuo merkki vaan tuohon. Toinen päivä menossa, haettiin auto nyt tästä. Kelkaa manuaalilla ajan. Miltä tuntuu, kun on V8 ja 500 kakkia? Laitaan kyllä voimaa siellä. Kyllä tulee niin amis ajat mieleen, että me ajetaan manuelilla täällä. Ajetaan hotellille pirssiparkkiin ja lähdetään aamulla kiertelemään Roodosta vähän. Aamu uudelleen koittanut. Meillä on täällä näköjään Kreikan lippukin laitettu. Lähdetään tänäkin aamuna vähän kierrellään ihan summassa täällä alueelta. Ja kun askeleet kerätään tähän, jää ainakin itsellä semmonen tapaa päälle Suomessa. Mukava käy jalottelemaan tyhjällä mahalla. On ihan hyvä päivä. Startti vähän kerätään pankkiin niitä askeleita ennen kuin ruvetaan töitä tai muita askareita tekee päivässä. Tässähän on mukava aurinkoinen uusi maisema. Ottaa niitä, niin ihan hyvää tekee. Lähdetään tästä sitten aamupalapuffettiin ja syödään ja lähdetään kiertelemään autolla pitkin Roodosta. Tästä lähtee hotellin vierestä tämmönen rantapolku, niin käydään rannalla käppäilemään. Sillä on vissiin nudistirantakin. Ei mennä sinne perseet paljana, mutta käydään. Siitä vierestä kävelee, niin nähdään ranta. Hienon näköinen ranta täällä. Me tultiin jalottelemaan tänne aamuaskeleet. Kivoja maisemia tähän vaan. Saadaan videollekin pätkin. Laitetaan kahvit koneeseen, niin lähdetään sitten automatkalle. Lappu lattiassa. Joo, kakkoselle. Ja vielä alamäkiä. Kovaa. Nyt alkaa olemaan maisemat kohillaan. Parkkitutka ei toiminut. Tästä ei ollut. Tää oli nyt Anthony Queenpay tai Queenpay joku vastaava. Kirkkaan näköistä vettä. Siellä on näköjään alalla joku roppaja makaamassa. Liiton varjo tippunut. Hienot on maisemat. Käykö tuolla kattoo? Joo, te puhuitte, että olette uija, niin pitäisikö tuolta tärättää? Niin. Tuolla on vettäkin alalla. Kyllä, siellä muistaakseni viimeksi oli jotkut uimassa. Me tullaan perässä sitten, joo, jos me teko. Tää on varmaan ehkä parempi aika kuin aiemmin, kun täällä käyty, kun tässä ei ole semmoista turistirysää, että ei tällä sakkia, niin, niin me ollaan aika hyvää aikaa. Viimeksi kun käyty niin kuin kesäkuu. Meidän vuosipäivä aikaa Anun kanssa, niin varmaan joskus kesäkuun 7 suunnilleen oltu tässä viime vuonna, niin täällä oli tosi paljon porukkaa. Mut nyt täällä on niin hiljaisempaa ja paljon paremmat kelit. Melkein 10 astetta lämpöisempi. Tänäänkin on pitkästi yli 30. Aatteko sanoit, että se hyppää siitä? Kyllähän tästä nyt voi hyppää. Vittu se on kun tosta, niin se on suoraan tuossa kiviikossa heti ja nilkat poikki. Tässä on kyllä aika, ei vittu, meikäläinen on kyllä niin huono näiden korkeiden paikkojen kanssa, mutta tässä en mä tiedä paljon, kyllä tässä on useampi 10 metriä. Kyllä 30 on tässä varmaan. Tässä vähän välittyy jo videolle tää korkeus. Joo. Perkeleen kuuma täällä on ainakin. Multainen on. Nyt tänne tuli ensimmäiset turistit. Niin. Koska pulaahtaa tuossa, mäkin jätän puhelimen tähän, niin käydään veessä. Käydään seuraavaksi Ivassa tuossa. Täällä on näitä pikkukauppoja kannaksi. Seuraava nähtävyys, Kalithea. Joku. Katsotaan. Kalithea. Onkohan tää nyt sitten Kalithea Beach? Ei oo, tuohon on lämmintä. Nyt ollaan täällä vanhassa kaupungissa. Nyt näyttää samalta kuin viime reissulla, me ollaan lähellä. Joo. Oikeelle vai? Suoraan vielä, jos pääsen. Päästään sinne rantaan kohti. Siellä on
Siellähän se ranta näkyy, niin johonkin siihen kun saa parkkia. Löyttiin parkkipaikka vihdoin, lähdettiin ruokapaikkaa seuraavasta. Mercedes parkki. Leveitä selkiä. Kävään pulahtaa meressä. Me tultiin tänne Roodoksen päätyyn. Ei varmaan videolle välity tuohon. Sattuu jalkapohjaan nuo kivet, kun ne on niin isoja ja noita on tiiviisti tossa. Ja mennään jalkapettää alta, niin tuntuu, että on jalkapohjat niin kipeät kuin sandaaleilla kävelee. Uimasuoritteet rajoittuu tuohon kotipihan altaaseen tai lämpöiseen suihkuun, niin ei viti mereen lähteä pitkälle. Saatte noutaa mut sieltä pian. Tuolla tien päässä oli viime kerran hotelli. Otettiin samasta paikasta, missä viimeksi käytiin, kun Anukas oltiin, niin pari tommoista gyrospitaa. Mitä Atte ottiin? Chicken filet pita. Saa nähdä mitä tulee. Hyviä ne on täällä sinne. Vaan syö ulukonakin välillä. Kyllä. Nää on hyviä, kun näissä on ranujakin. Mm-hmm. On hyvä. Välipalasta. Gyrokset on hyviä. Ei oo vielä ihan lösähtänä. Me tultiin salille, että saa kohtaa. Kyllä ne kaverin tunnistaa. Moikkaa vähän. Ei varmaan kuumalla kaverilla tuolla. Se moikkaa, kato se häntä heiluu innokkana. Kevyttä jumppaa ei ole kuvattavaa varmaan, mutta käyn katsoa mitä näyttää. Neljässä kerroksessa pitäisi olla. Varmaan ihan kiva sana. Mitä raskasta, mutta tehdään jotain. Alakerrassa ollaan tänne neljässä kerroksessa sali. Alakerrassa ollaan nyt, niin tehdään vatsoja ja jalannostoja ja jotain. Ja jotain tämmöistä vinolautaa. Me tehdään Atteen kanssa pohkeita. Hauska sinällä Atte on ainut, joka ei reenaa pohkeita, mutta se on ainut, kellä meistä on pohkeita. Täytyy ottaa siitä oppia olla reenaamassa niitä. Menee ihan tukkoon, kun tekee tämmöisiä 30 sarjaa, pumpataan verta vaan, kun tottunut tekee vähän lyhkäisempiä. Vähän pumppaillaan kevyesti, ei mitään raskasta, kun pohkeita tehtiin ja käsiä vähän liikeparille pohtoon. Ajattelin ihan tosissaan pitää niinku lepoa viikon. Oliko hyvää salia? Jäi jes. Tosi hyvä. Positiivinen yllätys. Oli ihan. Aatte sanoi, että Kreikan saleista paras. Joo, oletko käynyt muilla saleilla? Roodoksella käynyt no tää oli kolmas sali ja Kreetalla käynyt kahdella, niin tää oli kyllä ihan selkeästi paras. Joo. Oli kyllä hyvä. Oli kyllä hyviä laitteita. Aika samoja mitä noilla KK-salailla on, teknokymiä ja ne on hyviä. Siellä oli niinku aikaisemmin, että siinä oikein uskaltako laitteeseen edes mennä, joku jalkaprässi tai joku tämmönen, niin ei hyvä kun uskaltiin mennä siihen koko laitteeseen. Tää oli ihan hyvä. Pikku lomaa jumpat, niin lähdetään syömään. Vähän pitää mättöä, Anssi lähti oikein ruokaa. Tuo oli galfia, eli pohjetta. Me reenattiin pohkeita just odotuksena, että on kokoinen palikka lisää sinne aamuun mennessä sitten. Perunaa, baked potato, eli jotain keitettyä tuosta uuniperunaa, sitten kesäkurpitsaa, tuolla on kurkkua ja punakaalia ja paprikaraasta. Me tultiin tänne Palirakiin keskustaan, kun tää nyt on, niin jos päästään minigolfia petelee tuohon, tossa on tämmönen rattaa. Kaikkea nää koittaa myyä, joku tummanainen sanoo, näytti, että haluatko rastat. Jos se mulle ne tekee, niin voi maksaakin ihan sitä. Saahan sitä koittaa myy kaikki. Nyt saatte ukot turpaa. Mikä pallo? Otitko punaisen? Mä voin ottaa vaikka sinisen. Häviä tarjoa rinkistä hotellilla. Hotellilla. Hotelli ilmat juomat. Keltainen voittaa. Se on päälle. Ei kun voi. Tehän näin, että voittaja tarjoaa sen rinkin, koska voi ottaa mitään tahansa sitten näillä häviä. Niin, kun me joka tapauksessa on ilmaisia, niin ei väliä voittaako vaan häviä. Niin, mutta se voittaja voi ottaa helvetin väkevän rinkin sitten, mikä aika ikävää tehdä häviä. Koska te on häviä. Voitte. Niin. No ei siinä, katsotaan. Ei tää minua. Voitte keskenään päättää, kumpi on toinen ja kolmas. Atte täräytti melkein paukulla sisään. Ai. Nyt satuttiin kuvaa tää kierros. Äskistä kun ois kuvannut, niin ois... Kuvataan vaan onnistuneet. Niin. Vanha jääkiekkoilija, todella vanha. Kyllä. Kuvakulmat kuntoon.
hylätty. Meillä on minigolfimestari. Minä. Ihan kivaa pelata. En muista onko ikinä, ehkä kerran joutunut. Olisiko Jyväskylän satamassa joskus ollut minigolfi? Jottakin messujen tämmöstä aikaa. Se on Aalossa nykyään. Joo, siinä on tullut käytyä. Oli kyllä ihan kivaa. 18 rotaa ja ei liian vakavaa urheilua. Joo, voittaja tarjoaa. Silleenhän se aina menee. Tultiin syömään tähän palirokiin. Pitää paikkaan. Tässä on tämmönen lemppari. Viime kerrallakin oli hyvä tuomaan. Nyt on kunnon filettä. Tää oli viime kerrallakin paras mun mielestä tää gyrospaikka. Tää oli. Niinpä se vaan. Gyrosport ja gynos. Gynos. Lot of gynos in the radars. Kunnoset niin. Vaatu. Kuvataan zoomi lähelle. Mm. Hyvä. Hyvä, se on hyvä annos. Tässä on se jeppi, minkä tulitte luokkaan. Joo, se soveltus ehkä näihin palaan. Me tullaan johonkin näköalaan paikalle, käydään kahtomassa. Meidän pösille ei jaksa mennä. Nyt pysty laittaa kakkosen. Hyytyy. Nyt kyllä puutuu. No, kakkosella kaasupuolisen. Ekstremejä. Tehokas oot. Me testataan nyt, mihinkä pösyöstä on. Ihan siistiä. On joo. Aika HC-tiet on tehty kyllä. Korkealla ollaan ainakin. Mitä bro? Osaat sä antaa tassu? Kiivetään vähän tonne ylöspäin. Tässä on vissiin nousua aika paljon. 2.60. Nyt ollaan ylällä. Näyttää ihan. En tiedä paljon on korkeus, mutta aika korkea. Eikö tää ole semmonen zipline juttu? Vääpäs tosta. Tämähän on zipline, joo. Tolppaa. Gambia. Perkele, sehän oli pitkät rapuut. Tuo merimaisema, siistin näköinen kun kiiltää tuo vesi tulla oikein. Meinaisikö äijä mennä puskeen meidän autoon? Vähän näyttää siltä, että testaat kohta pösöä. Tolla kun sä veät kasseille, niin sit tuntee. Sulla on aika muhkeet sarvet. Nuo korvat on vähän hassut. Mitä sä oot niille tehnyt? Tää on joku päällikkö, kato no. Minä myös. Kohtaamme. Sulla on just pää tossa kivien tasolla, kun sä tulet vauhilla, niin sit kolahtaa. Tommonen, mieti Attiks se koukkaa tommosen kakkosen, kun sä tässä pyörit tässä vieressä. Tuo sarven pyöräyttää sinä. Moro! Tultiin korttiinkin radalle käymään testoon paikallista. Me otettiin 2x10 minuuttia setiin. More protein. EAA tossa ja hiilari tossa. Post-workoutti vaikka ei käytykään treenaamassa. Senkin varmuuden vuoksi, että palautuu. Tossa on lisäravinnemerkki paijassa. Joo, tää on testataan. Koe ponnistetaan uusia makuja. Mä otan eri maun itse. Kippis. Tää on kyllä hyvä. Ei ole niin voimakkaita kuin tuolla toisessa päässä. Kyllä se laittoi kuitenkin sinne. On musta jämäkemmin. Ei aata paljon. Lähdetään syömään takaisin, tuli nää lääkit. Syöminen on meidän juttu, ei juominen. Muutamat tai aika useatkin drinkit juotiin, mutta tuli nälkä, niin lähdetään syömään. Niin golfia, eli pohjetta. Näin kohteisiin. Käytiin drinkkejä ottaa altaalla, niin mietittiin, että juoanko vai mennäänkö uudestaan illalliselle. Tultiin syömään lisää pohjetta. Syödään pohjetta, koska pohjeet on pieni. Tultiin vesipuistoon. Aiemmin on käynyt ulkomailla Dubai vesipuistossa, se oli ainakin ihan överi. Katsotaanko tää hyvä. Nyt on vetty kaikki nuo mäet läpi. Pari tommosta siistiä oli tossa, niin kuvataan niistä laskusta pätkät. Ei oo kyllä läheskään niin hurja tuo vesipuisto kuin Dubaissa oli, mutta siisti se on tämäkin. Atte tulee taas kun ohjus sieltä. Ukko hyppii pikkusen. Sieltä tulee Atte ja Antti. Oli kyllä hauska kokemus tuo vesipuisto. Yllättävän hyvä. Parempi mitä ajattelin, että olisi. Täällä löytyi lajitoveri. Vähän oot kipeän näköinen kaveri. Älä mene tielle, autoja tulee pois sieltä. Atte joutui lähteä tänään kotiin ja vähän aiemmin. Mä otin mönkkäri ja Anssi ottaa tuosta mopoa, niin kävellään vuokrapaikalle. Tässä lähellä on, niin katsotaan mitä löydetään.
Huomenna lähdetään pörrään niillä kunnolla. Lähdetään kiertelemään vähän tota... Käydään Roodoksen vanhassa kaupungissa. Siellä on käynyt kumpikin aiemmin, mutta käydään katsoa tota sitä sitten. Nyt tultiin tähän mestalle. Tämmösen mönkkäri otin itselle. Tommonen on sitten. Soppaa vähän, niin päästään ajan. Tuliaisostoksilla niin ei oo tota, kotipuoli vihaisena. Ei se vihainen ole, mutta on hyvä tuliaisia vielä. Pari hupparia otin Anulle. En mä oon hyvää tuliaisia ostaa, mutta tota, toivotaan, että se tykkää nyt. On paha jotain ostettu. Vielä karkkia sitten, niin sillä on hyvä mieli. Saas jo karkkia tässä mä syön, ainakin jos syön. Me tultiin meidän vakkaripitaa paikka. Menee suoraan Hauvikseen. Me käytiin Anun kanssa viime vuonna, niin me käytiin tässä Palirakissa. Mä Anssille puhuin, kun me tultiin tänne, että tota, hyvä paikka. Täällä paras. Työkin olitte käynyt, kun olis käynyt täällä aiemmin. Joo, me kaikki pitää tostuttiin täältä. Meille ei täältä saa ihan chicken fileillä. Meille ei ole riittänyt, meillä on ruokailut aamulla ja päivällä ja illalla tuossa nuo ruuat kuuluu, mutta monesti ottanut päivällä tuossa jotain välipalasta myös, niin ihan kivaa syödä ravitsevasti. Kotona tullut syötyä sen verran vähemmän nyt, niin ihan kivaa syödä enemmän ja palaillaan sitten ruotuun osaan. Tämmönen, kanafiletta ja pitää ja sipulia, tomaattia, ja tzatziki ja salattia. Kiva ajella täällä mönkkärilläkin, tosi hyvää keliäkin osuu, otettiin nää nyt. Kaverille päätin. Ei tää Suomessa käytännöllinen on täällä varmasti. Jyrkänteeltä alas. Toisella käällä ajaa ja toisella kuvaa, niin ollaan tuolla jyrkänteen reunalla kohta. Täällä me ollaan jossain vuoristotielle. Ruodot paljaan täällä. Saadaan väriä samalla. Täältähän ne some-influencerit ostaa aidot Gucciit ja Louboutinit itselleen. Saa somekuvat. Kantasormuksia. Rystyset täyteen kulta. Tää Roodoksen vanha kaupunki on ehkä semmonen mukavimman näköinen alue mun mielestä täällä Roodoksella. Me oltiin viimeksi Roodoksella se viikko jo, mutta siitäkin löytyy semmonen V-logi, jos käyt kahtoa tuon videosta. Otettiin jätskit Kinder Bueno ja sulla oli... Snickersia. Snickers, näyttää aika hyvältä. On kyllä hyvä. Oli keksiäkin. Kyllä. Nää sulaa samaan tien. Maistetaan. Kinder Bueno ja on kyllä hyvä. Jätski on kyllä aina hyvä. Täällä alkoi joku ukkosmyrsky nyt just kun tultiin hotellille. Kerehtiin tähän päivälliselle. Tuolla on turisteja bussissa, ne ei uskalla tulla ulos, kun ukkonen jytisee niin paljon sataako vaan, ne ei halua kastua. Hetken aikaa jo mietin, että ollaanko tässä nyt Suomessa taas. Tämähän on kuin Suomen kesä. Riikin kukot kävelee tässä meidän altalaan. Täältä näyttää tämä meidän huoneisto tässä. Tässä on suoraan tämmönen yhteys altalle. Ihan hyvä hotelli, aika vaatimaton, mutta niinku edulliseksi all inclusive paketiksi ihan välttävä. Ruoka on ollut hyvä. En tiedä yhtään missä perkeleissä me ollaan. Etsitään jotain Red Sand Beachia. Me ollaan täällä ihan jossain keskellä jotain hevo speedua. Mutta siellä mönkijällä pääsee hyvin. Hieno näköistä täällä on, vaikka aika kuivaa ja kolkkoa tietysti. Ajeltiin varmaan 10 kilsaa tämmöstä jotain hietikkovuoristoreittiä. Anssi painaa skootterilla perässä. Katsotaan miltä se näyttää, löytänkö me perille se. Vuohia täällä ainakin menee perkele vieressä tuossa. Täällä on vuohia kävelemässä ihan. Tutusti turistina katsottiin Google Mapsilla ja se neuvoi meidät jonnekin hirveeseen ansaan tänne. Ihan keskelle ei mitään. Kuumaa ainakin ja vettä ei ole mukana, se on tärkeintä. Tuo mönkkäri nostelee lämpöä välillä. Se tiputtaa vähän jäähytin nesteitä. Huomaa, että jos mä vingutan sillä kaasupohjassa, niin se vähän nostaa lämpöä tuohon. Tulee moottorilämpömittari siihen, että vähän kaasua ottaa pois, niin se laskee. Mutta täytyy käydä sillä mönkkäriäjällä sanottusta, että ei jää tielle. Toivottavasti se nyt ei tänne jätä meitä. Joo, nyt on semmonen käynyt, että tultiin väärällä kulkineella. Tässä on muutama tää metri alaspäin, en oo menossa tästä. Joo, ei. Tuo on tullut paatilla sinne. Tuo koitti tuo vuohi käydä äsken tuossa noitten kassilla kojaa jotain eväitä. En kerennyt kuvaa, mutta mä rupes taputtaa käsillä ja huutaa sille. Se tuolla kassilla oli varkas. Kun on ketturepolainen. Niin... Kato, nytkin ne juoksee. Väiksi jotain? Kato.
vaan ajaksi pois. Eihän noista ole mitään haittaa. Menee itse pois. Vähän ehkä liian HC-reitin takana, mutta tämmöistä kivikkoa ja merta. Tuo mönkiä on kyllä ihan ehdoto täällä. Tää on 300 kuutioinen mönkiä vissiin vai 350. Ihan tarpeeksi pääsee 8-7 se kulkee, kun koittanut tuossa alamäkeen, mutta riittää tänne. Täällähän mukava täällä rohduksella, että täällä pääsee testereissä maistaa viinaa ennen ostoa. Suomeen suosittelen samaa. Pitää aina maistaa tuolla. Eikä saanut maustakin, otetaanko lisää? Otetaan vaan lisää, mulla on jälkeen tähän vielä vähän sen. Maistapa, oli hyvä. Joo. Ei, tää on niin hyvä. Tuo oli tuo hunaja. Hunaja oli. Oli, se oli parempi. Kehitysehdotus alkoon. Testeripullot ennen ostaa. Sitten rupeaa taas keli näyttää siltä. Pikku pilviä tulee, että vois vähän kääntää kaasua kovemmalle ja ajella hotellille jemmaa. Sain tuossa viimeiset tuliaiset ostettua. Enpä mä enää tällä hirveästi jaksa itse kierrellä ainakaan, että rennosti aurinko hotelle loppuaika. Taivas rupeaa näyttää tosiaan siltä, että parempi lähtee hotellille, ettei jouta myrskyn silmään taas. Eilen iski ainakin todella kovaa myräkkä, just kun päästiin hotellille. Ja täällä oli netit poikki vähän aikaa ja ukkonen löi tosi kovaa salaamoa. Ja viimeinen täyspäivä täällä, vielä huominen. Sitten on check-out ja lähdetään Suomeen. Kivaa lomaa ollut ja toivotaan, että tuliaiset on mieleen myös kotiin päässä sitten. Se selviää kuin viiää. Aadahan muuten... Aadahan on muuten leikattu, siltä se kasvain leikattiin niskasta. Sillä on semmonen tuomittainen haava niskassa ja siellä se on Anu hoidokkina nyt. Toivotaan, että saadaan koira kuntoon ja kotipuoleen on joku vaan ikävä. Vielä vähän aikaa rennosti, jos lähdetään Suomeen. Tää loma taisi olla tässä kutakuinkin. Nähdään seuraavan kerran sitten Suomen päässä. Nyt ollaan kotiuduttu Suomeen ja Aada on leikattu. Näytetään sitä se haavaa tuolla. Anu on hoitanut sitä täällä. Mitä Aadalle kuuluu? Oletko toipumassa? Tältä näyttää Aadan niska nyt. Siltä on leikattu se kasvain pois tuosta. Aika leveä vekki. Varmaan 15 senttiä pitkä. Toivotaan, että tulee nyt kamuun kuntoon sitten. Oliko hyviä tuliaisia? Oli. Sulla on tuliaispaita päällä. Joo. Muutama paita ja nameja ja mitä se oli, rommia. Hunajarommia. Hunajarommia. Se oli kyllä hyvä makuusta. Maistettiin kielin täällä vähän. Mut parasta, kun sä oot kotona täällä. Noukattia toi sulle. Niin, sä tiedät, mistä mä tykkään. Pari hupparia. Mä tykkään susta. Mäkin tykkään susta. Kiva olla kotona. Avia bra. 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 Vähän meinaa kärsä punottaa. Nyt on tosiaan Suomeen kotiuduttu tässä. Ja viikko meni roodoksella. Ihan kiva reissu. Tuli paljon nähtyä ja kierrettyä. Läheskään kaikkea ei kuvattu, mutta tehtiin siellä. Mutta siinä oli semmonen V-logi lomalta jälleen kerran. Ja ei mulla tälle videolle varmaan muuta on. Toivottavasti tykkäsit videosta ja jos tykkäät, niin muista painaa peukkua ja jotain kommenttia laita. Ja tilaa kanava vaikka. Nähdään ensi videon parissa. Minä viettelen vapaa-päivää ja pidän tänään varmaan namipäivä ja sitten huomenna jatkuu kiristelyprojekti taas. Moi moi!